Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille. And again, warmly welcome into our Ask project and tonight's meditation. We are meditating the preparations of the reappearance of the Christ. Toivotamme teidät jälleen tervetulleeksi Ask-projektiimme ja tämän iltaiseen mietiskelyyn, jossa pohdiskelemme Kristuksen jälleen tulemisen valmistamista. And we have been always reading something from the book Reappearance of the Christ. And so we continue now from the page 41. Olemme lukeneet kirjasta Kristuksen jälleen tuleminen ja jatkamme sivulta 41. And this is coming from the chapter 3, World Expectancy. Ja tämä on luvusta 3, maailman odotus. The religious livingness or spiritual history of mankind can be summarized for us by a series of recognitions. Ihmiskunnan uskonnollinen elinvoimaisuus tai henkinen historia voidaan tiivistää tunnistamisten sarjaan. Recognition of those who down the ages have constituted the apostolic succession, culminating for us in the great religious leaders. Tunnustetaan ne, jotka kautta aikojen ovat muodostaneet apostolisen seurannon ja jotka huipentuvat meille suurissa uskonnollisissa johtajissa. Who have come out among us since 700 BC and founded the great modern world faiths, jotka ovat tulleet joukkoomme vuodesta 700 ennen Kristusta lähtien ja jotka ovat perustaneet suuret nykyaikaiset maailmanuskonnot. And above all else, in the Christ himself who embodied the perfection of God immanent plus awareness of God transcendent. Ja ennen kaikkea Kristuksessa itsessään, joka ilmensi immanentin Jumalan täydellisyyttä sekä transcendentin Jumalan tietoisuutta. Recognition of those major spiritual concepts of love, life and relationship. Tunnustetaan edelleen rakkauden, elämän ja yhteyden tärkeimmät henkiset käsitteet, which have hovered ever in the background of man's thinking and which are now on the verge of right expression, jotka ovat aina ihmisen ajattelun taustalla ja jotka ovat nyt oikean ilmaisun kynnyksellä. Recognition of the true brotherhood of man, based on the one divine life, working through the one soul and expressing itself through the one humanity. Tunnustetaan ihmisen todellinen veljeys, joka perustuu yhteen jumalalliseen elämään, joka toimii yhden sielun kautta ja ilmaisee itseään yhden ihmiskunnan kautta. Recognition, therefore, of relationship both to the divine life throughout the world and to mankind itself. Näin ollen tunnustetaan suhde sekä jumalalliseen elämään kautta maailman että ihmiskuntaan itseensä. It is this developing spiritual attitude which will lead to right human relations and eventual world peace. Tämä kehittyvä henkinen asenne tulee johtamaan oikeisiin ihmisen välisiin suhteisiin ja lopulta maailman rauhaan. Today, another recognition is becoming possible. Tänään vielä eräs tunnustaminen on tulossa mahdolliseksi. It is the recognition everywhere of the imminent return of Christ, if such a phrase can be true of someone who has never left us. Se on kaikkialla tapahtuva Kristuksen läheisen paluun tunnustaminen, jos sellaista sanontaa voidaan käyttää jostakusta, joka ei ole koskaan edes jättänyt meitä. And of the spiritual opportunities which this event will make possible, ja eräiden henkisten mahdollisuuksien tunnustaminen, jotka tämä tapahtuma tekee mahdolliseksi. The basis for this recognition lies in the deep-seated conviction, innate in the human consciousness. Tämän tunnustamisen perusta on syvään juurtuneessa vakaumuksessa,
joka on myötäsyntyisenä ihmisen tietoisuudessa. That some great teacher, some savior, revealer, lawgiver, and divine representative must come forth from the world of spiritual realities. Because of human need and human demand, että jonkin suuren opettajan, jonkin pelastajan, paljastajan, lainlaatijan tai jumalallisen edustajan täytyy inhimillisen tarpeen ja inhimillisen vaatimuksen vuoksi tulla esiin henkisten realiteettien maailmasta. Always down the centuries, at the hour of man's greatest need, and in response to his voiced demand, a divine Son of God has come forth, and under many different names. Kautta vuosisatojen, aina kun ihmisen tarve on ollut suurin, ja vastauksena heidän lausuttuun pyyntöönsä jumalallinen Jumalan poika on tullut, käyttäen monia eri nimiä. Then the Christ came and apparently left us, with his work unfinished and his vision for mankind not yet consummated. Silloin Kristus tuli ja näennäisesti jätti meidät, jolloin hänen työnsä jäi kesken ja hänen ihmiskuntaa koskeva visionsa jäi toteutumatta. For 2000 years it has seemed as if all his work had been blocked, frustrated and of no avail. Sillä 2000 vuotta on näyttänyt siltä, kuin kaikkea hänen työtään olisi jarrutettu, estetty ja se olisi ollut hyödytöntä. For the growth of the churches during the centuries is no guarantee of the spiritual success at which he aimed. Sillä kirkkojen kasvu kautta vuosisatojen ei ole takuuna henkisestä menestyksestä, johon hän pyrki. It needed more than theological interpretations of the numerical growth of the world religions, including Christianity and Buddhism. Tarvitaan enemmän kuin teologisia tutkintoja ja maailman uskontojen kannattajien määrällistä kasvua, kristinusko ja buddhalaisuus mukaan luettuna. To prove his world mission successfully carried forward, osoittamaan, että hänen lähetystyötään maailmalle on viety menestyksellisesti eteenpäin. It all seemed impossible, necessitating three conditions. Under these, a test of his work could be attempted. Se kaikki näytti mahdottomalta, sillä tarvittiin 3 ehtoa. Niiden alaisena hänen työnsä testaamista voitaisiin yrittää. Today these 3 conditions are proven facts. Tänään nämä 3 ehtoa ovat todistettuja tosiasioita. And next time we will continue upon these 3 facts. Ja ensi kerralla sitten jatkamme noista 3 tosiasiasta eteenpäin. So now we will continue into our meditation. Ja nyt jatkamme mietiskelyymme. Just breathing white light few times in your own rhythm, in and out. Hengittää nyt valkoista valoa omassa rytmissä sisään ja ulos. Drawing the light from the soul, vetäen valon sielustamme. And by every breath, you feel the inner poise which is taking place. Ja joka hengityksellä tunnet sisäisen tyyneyden, joka alkaa levitä. Now visualize each of your co-disciples in the light. Ja nyt
näe kaikki kanssaoppilaasi valossa. Recognizing the connection, the inner connection with this group, tunnistaen sisäinen yhteys tässä ryhmässä. And also contacting your members of your triangles. Ja myös samalla ollen yhteydessä kaikin kolmio jäseniisi. We visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangles and also through this group. Visualisoimme rakkauden ja hyvän tahdon virran tämän ryhmän ja kolmien jäsentesi välillä. Now formulate clearly to yourself and in your own words the answers to the following questions by DK. Ja nyt muodosta selkeästi omin sanoin vastaus seuraaviin kysymyksiin, jotka mestari DK on laatinut. As a member of the new group of world servers, what is your specific and fixed intention? What you can find in yourself? Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä on sinun erityinen ja pysyvä aikomuksesi tällä hetkellä, minkä voit nähdä? How do you see it? Is your concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention? Millä lailla näet, onko sinun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämäärä linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa? How do you see? If you look, have you in your own personal daily life earned the right because of definite effort and not so much because of the success to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Millä lailla näet, oletko omassa henkilökohtaisessa arkielämässäsi ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta, eikä niinkään menestymisestä, seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka ovat nyt ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön? And now, when we have answered to these questions in the light of the soul, then let us say with very deep thoughts and really meaning what we are saying. Nyt kun olemme vastanneet näihin kysymyksiin sielumme valossa, lausukaamme seuraava hyvin syvällä ajatuksella ja hyvin tietoisesti. Forgetting the things which lie behind, I will stride towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät,
Tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself and you to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Visualize the world today. Visualisoi maailma tänä päivänä. See the mass of men everywhere glowing with a dim light. Näen nyt kaikkialla ihmismassat, jotka loistavat himmeää valoa. And here and there points of brighter light, where members of the new group of world servers and men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja nyt siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. Now visualize through the creative imagination the vivid light of the hierarchy. Nyt visualisoi luovaa mielikuvitustasi käyttäen hierarkian elävä valo. Streaming towards humanity. Virtaamassa kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in humanity. Ja hitaasti sulatuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa. What is the quality that you can recognize? What is coming out from that merging? Mikä on se laatu, joka tulee tästä yhteenvirtauksesta? Let us now say the first stanza of the great invocation. Lausukaamme nyt suuresta invokaatiosta ensimmäinen stansa. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä. Virratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan.
Now ponder upon the reappearance of the Christ. Nyt mietiskele Kristuksen jälleen tulemista. We realize that no matter by what name he may be called in the many world religions, he is still the same great identity. Oivallamme, että riippumatta millä tahansa nimellä häntä kutsutaankin maailman eri uskonnoissa, hän on silti tuo suuri sama identiteetti. Reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Mietiskele ja arvioi mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. And let us now say the second stanza of the Great Invocation. Lausukaamme nyt toinen stanza suuresta invokaatiosta. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämissä, virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan. Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan aikomukseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. We realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Oivallamme, että siinä määrin, kun kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon. Let us say the third stanza. Lausukaamme nyt kolmas stanza. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, johtakoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja. Se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat.
And let us now consider practically what we could do during this coming week to further the preparations for the coming of the Christ. Pohdiskelkaamme nyt niitä käytännön toimia, mitä voisimme tehdä tulevalla viikolla edistääksemme Kristuksen tulon valmistumista. Also we have been entering into the Easter time, the celebrations or the preparations for the Easter, and in that sense we have a very potent time of aligning with the work of the Christ. Me olemme myöskin aloittaneet pääsiäisen valmistelut mielessämme. Olemme siirtyneet paaston aikaan ja siinä mielessä virittäytymällä Kristukseen hyvin paljon syvemmin. We remember that we are part of a group of working forerunners. Me muistamme, että olemme osa työtä tekeviä edelläkävijöiden ryhmää. Who are called at this time to act and to do their part in the plan. Jotka ovat kutsuttu tähän aikakauteen toimimaan ja tekemään osansa suunnitelmasta. In the presence of the angel, make a definite plan for the coming week and determine how you will help in the preparations and write your plan down. Enkelin läsnäolossa tee tarkka suunnitelma tulevalle viikolle ja päätä kuinka autat valmisteluissa ja kirjaa ne ylös. And we will have 3 minutes silence to contemplate that. Ja pidämme 3 minuutin hiljaisuuden pohdiskellaksemme tätä.
Let us now respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme nyt Kristuksen värähtelyihin. Let us commit ourselves in his name. Omistautukaamme nyt hänen nimelleen. Now let us say together ja sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Let us welcome his presence. Toivottakaamme nyt hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. In this silence, let us also support all our sisters and brothers, the members of the new group of world servers. Ja tässä hiljaisuudessa vahvistakaamme kaikkia maailman palvelijoiden ryhmiä, sisariamme ja veljemme. Uranus went just yesterday into the sign of Taurus, which is the sign of the new group of world servers. Eilen Uranus meni härän merkkiin ja härkä edustaa merkillään uuden maailman palvelijoiden ryhmää. And this year, in the end of this year, we have the group festival, the festival of the new group of world servers, which is 1 week long. Tänä vuonna vuoden lopulla on uuden maailman palvelijoiden ryhmän viikko, juhlaviikko. So let us remember our co-workers all around the world and supporting them that everyone would be successful in their spiritual dharma. Muistakaamme kaikkia kanssa työntekijöitämme niin, että jokainen olisi voimallinen ja menestyksekäs, because then also the Christ is successful, koska silloin myös Kristus on menestyksekäs. So let us now sound the Om 3 times ja lausukaamme nyt Om 3. Dedicating our threefold personality to the work of preparation. Omistaen kolminainen persoonallisuutemme valmistelutyöhön.
Thank you, dearest friends. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät, for your participation, osallistumisestanne, and for your presence, läsnäolostanne. Tomorrow we will continue with a very important work. Huomenna jatkamme hyvin tärkeällä työllä. We have the webinar for dissipating clamor. Ja huomenna on webinaari, joka on harhojen hävittäminen webinaari, joka tulee sitten ainoastaan englanniksi. At the same time 6 p.m. GMT ja tähän saman aikaan kello 20 Suomen aikaa. We wish you beautiful evening, beautiful day, morning. Toivotamme teille oikein hyvää yötä. And for tomorrow. And let us work now in unison, remembering what kind of times we are living and building the sacred momentum for the Easter. Ja työskennelkäämme pyydessä rakentaen pyhää ympäristöllemme, valmistaen pääsiäisen aikaa. Now namaste from Finland ja nyt namaste täältä etelästä.